Tervetuloa uuden videopariin ja mä ajattelin, että tällä videolla voisi vähän kertoa, että minkälainen tilanne ton Chaserin kanssa on ja miten huono tuuri mulla on nyt ollut tänne kesäkauden aloituksella, kun auto on saanut niinku ajoa. Eli tosiaan sen yhden päivän illan mä ehdin sillä niinku kunnolla ajamaan, kun käytiin tuossa kavereiden kanssa eli viime videolla. Ja sitten silloin yöllä oltiin Nuutin kanssa vielä ajelemassa. Onnistuin saamaan sitten ton kytkinlevyn niin sanotusti sulamaan tuohon vauhtipyörään kiinni. Käytännössä ajot jäi sillä hetkellä siihen. Erinauksen kaveri tuli sitten hakemaan sen ja kuljettamaan kotia. Ja seuraavana päivänä sitten otin ton askin irti ja tosiaan kytkinlevy oli siihen sulanut kiinni. Ja sen sai irrotettu, se ei ollut kulunut millään tavalla, mutta joku tilanne siinä on sitten aiheuttanut sen, mikä mun mielestä ei ole ollut täysin normaalia. Jos miettii, minkälaisella käytöllä kytkin on ollut, niin mä en ole huomannut mitään, että se olisi niinku luistanut, mutta jotain siinä on tapahtunut, että se niin kävi. Ei se mitään, Uutti tuli sitten jeesaamaan tuossa seuraavana päivänä ja laitettiin toi laatikko paikalleen. Siinä mielessä kaikki kunnossa, että seuraavana päivänä oli ajatus sitten, että mä menen Benkun kanssa testaamaan. Benkku pääsee ekaa kertaa kyytiin ja mä käyn kokeilemassa, että miltä auto tuntuu. Ja siinä tilanteessa kans joku 3-4 kilometriä ehdittiin ajaa. Siinä tuli sitten semmoinen vaihtotilanne ja auto sammahti mulla sitten risteykseen. Ja sitten kun löi käyntiin, niin kävi vajalla. Veri tien reunaa ja koitin katsoa, että onko siellä mitään niinku silmäpuolista haittaa. Mä en niinku havainnut siinä mitään, niin mä ajoin sen pienen matkan sitten kotiin päin suoraan. Ei siinä oikeastaan pari päivää sitten koitti katsoa, mitä siinä voisi olla vikana. Koitti pois sulkea niitä asioita. Kujalla Samilta sain tosi paljon jeesiä ja neuvoja siihen, että mitä kannattaa katsoa ja tsekata. Ja Sami pääsi sitten käymään paikan päällä. Pääsi katsomaan sitten läppärillä vähän syvemmin autotietoja ja suuttimet oli kunnossa, puolat oli kunnossa ja sitten otettiin puristuspaineet ja ykköspytys oli täysin nolla-arvot. Elikkäs siellä ei ollut niinku painetta ollenkaan. Ei siinä oikeastaan sitten muuta kuin seuraavaksi taas autonosturille ja venakopat irti. Ja venakopat kun sai sieltä irti otettuun, niin huomasi heti, että siellä ykköspytyn toinen pakoventtiilin toi kuppi ja se shimmilevy, mikä siinä on, niin se on niinku kolmeen osaa siitä pamahtanut. Eli se oli mennyt rikki. Sitten käytännössä taas seuraavana päivänä ottaa tuo kansi irti, niin näkee, että onko siellä venttiilisolmus, onko mäntä saanut mitään hittiä, onko siellä mitään muuta damagea. Sitten nappasin kannen irti. Tosiaan kannen kun sai irti, oli helpotusta, että niinku siellä ei ollut mäntä saanut osumaa, venttiilikin oli suora. Et se on todennäköisesti jäänyt sillä lailla, että siellä kun on se shimmilevy niinku mennyt rikki, niin se kuppi on ehkä saattanut jumittua tai sitten jo pala ollut jossain välissä, niin sitten venttiili on ollut aukeasennossa, jolloin siellä ei ollut paineita. Nyt on kansi irti. Se olisi ajatus tuossa maanantai viedä tuonne kansiset, eli tuonne Jampalle Nummelaan, missä auto kävi penkityksessä, niin siellä koneistamo, niin otetaan vähän arvioa, katsotaan mitä tuossa on niinku mitä tuossa vaatii niin uusimista, tuleeko sinne sitten jäykemmät jouset venttiileihin, venttiilivarikumit vaihtaa sinne ja käydä noin kaikki venttiilit läpi samalla. Saa siitä sitten jonkin sortin kustannusarviota. Näin hyvin alkoi mulla sitten tämän Chaserin kanssa tämä kesän aloitus. Huono tuuri tai... Mut toisaalta ehkä tämä kuuluu sitten tähän hommaan, mutta... Ei mahda minkään. Lähinnä ajattelin kertoa tänne, että jos joku miettii, miksei näy Chaserin liikenteessä ja näin, niin tässä on syy. Nyt vaan kaikki riippuu siitä, että minkälaiset kustannusarvioja sieltä tulee. Mä tiedän, ei ole mikään halpa reissu, että saanko tätä tälle kesälle enää ajoa vai jääkö sitä talven yli ensi vuodelle. Jos haluaa jollain tavalla tukea tätä, että jos mahdollisesti saisi tämän kesäksi ajoa, niin lippiksen ostamalla pystyy tukemaan. 25€ kappale Instagramin kautta voi laittaa mulle viestiä, niin hoidetaan sulle semmonen. Ja jos siellä tosiaan joku firma edustaja, joka haluaisi jollain tavalla tehdä jotain yhteistyötä, sponssata, niin mielellään kuuntelen ja keskustellaan lisää, jos on kiinnostusta lähteä moiseen. Niin olisi iso apu tähän. Otetaan tähän väliin yksi arvonta, minkä mä olin Instagramin kautta sopinut. Eli mä sanoin sillä lailla, että jos siellä Wheelspeeder-tapahtumasta jengi ostaa lippiksi, niin niiden ostajien kesken mä arvon kyydityksen Chaserillä
Tällä hetkellä vaikea sanoa, että milloin se kyyditys tulee tapahtumaan, kun kone on levällään, mutta toteutetaan se heti sitten, kun auto on taas ehjänä. Mutta mulla tänne hattuun laitettu lappuset ja otetaan täältä, sekoitetaan vähän, niin tästä katsotaan noin. Niin täällä on tuuakse. Laitetaan tuosta noin. Elikkä Kalle T. Mä oon yhteydessä, niin katsotaan kyyditys sitten tuossa jossain vaiheessa, kun auto on kondiksessa. Niin onnittelut Kallelle. Ja voitais tehdä sama homma, että kaikki, jotka tukee tässä vaiheessa projektia, eli hommaa lippiksen, niin laitetaan ylös ja suoritetaan arvonta tässä jossain vaiheessa sitten. Mut joo, vilkaistaan tuosta vähän lähempin Elikkäs, siinä on tosiaan nyt kansi pois. Täältä näyttää kaikki olevan ehjää, ei mitään kummempaa jälkeä ole, että olisi niinku pamahtanut venttiilin kanssa mäntä yhteen. Ja tuossa on nyt toi yksi venttiili otettu pois. Tuosta näkee, se on aika suora, venttiili ei ole ottanut mitään hittiä, että todennäköisesti se on jäänyt semmoiseen auki asentoon sitten, jolloin siellä on paineet ollut pois pelistä. Ja täällä sitten on tosiaan muutamat jäljet, mitkä pitää sitten fiksata tuosta reunasta kondikseen. Tässä on sitten nämä hilut, eli tämä oli sieltä pamahtanut sitten rikki tuosta päältä. Mutta katsotaan missä vaiheessa päästään tämän kanssa sitten taas jatkamaan. Maanantai pääsee sitten katsomaan ja kuulemaan, että mikä tuossa olisi se kustannusarvio, mitä kaikkea tuohon pitää sitten vaihtaa. Ja sitten tässä nyt kaikki osat kans purettuna. Jäädään tältä osin ihmettelemään, mutta harmittaa vähän, kun ei saanut semmoista sisältöä nyt tässä kesän aikana napattua, mitä olisi halunnut tänne YouTube-puolelle. Eli oli kaikki suunnitelmia, mitä tämän auton kanssa voisi ottaa, mutta toteutetaan ne tässä jossain vaiheessa. Ja mä en tiedä, onko mä täällä YouTube-puolella mitään maininnut tuosta Breviksestä. Mä olin yhden kuvan laittanut tonne Instagramin puolelle ja sit mulla oli tosiaan tapahtumassa, että mä voisin ton Breviksen myydä. Elikkäs, mikäli joku on kiinnostunut tästä kyseisestä autosta, niin mä voisin luopua tästä. Elikkä se on myytävänä, rahoitus järjestyy, katsotaan hinta kohdalleen. Mulla on ollut tällä hetkellä ajatukset jossain 13,5 tonnin luokkaa, mutta laittakaa viestiä, niin katsotaan, että mitä olisi tehtävänä. Ja jos on joku vaihdokki, mitä haluatte tarjota vaihdossa, niin kaikki järjestyy. Mutta siitä mä voisin luopua, niin mä pystyn keskittyä tuohon chaseriin. Mutta se oli tällä kertaa tämmönen video, että kiitos kun jaksoit kuunnella ja katsoa videon loppuun asti. Me nähdään taas viikon päästä lauantaina. Ollaan vähän enemmän tietoisia tän kannen tilanteesta ja tän audun tilanteesta, mitä päästään niinku jatkaa, niin katsotaan sitä viikon päästä. Ja ei mulla oikeastaan muuta. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään taas. Ja laita ihmeessä jotain kommenttia, jos jää jotain mielen päälle. Ja se on tältä erää. Morjes!